9 ollaan täällä Anttilan tilalla Paanajärvellä ja siellähän se kasvaneen koivikon keskellä vielä köllöttää leivi uuni. Ja se meidän rakas mäntti. Mä uuni parempiakin päiviä nähnyt. Melkoinen hautamuistomerkki se on tuokin. Ja uuni länteen. Satanpas. Missä kunnossa tämä uuni on sitten viime näkemänä. Ja taitaa olla. Taitaa olla 90 vuotta sitten, kun viimeksi kuvattu tätä meikäläisen toimesta tätä uunia. Ja tarkistetaan nyt ensin, onko Porin valun uunin suuluukku paikalla. Uunihan näyttää olevan ihan hyvässä kunnossa ja kas kummaa. Porin valun uunin suuluukkuhan siinä on, että Porin valu on viimeisen päälle tehnyt laatutuotteita, ne kestää näköjään hyvin myös ulkoilma. Pellit. Ei kai tuossa muuta kuin laitetaan tulille. Ja aletaan leipäsemään ensiksi juustoleipää hiilloksella ja sitten pannaan noi rieskat uuniin ja jälkiunilämmössä sitten paistetaan ruisleipää ja jälkiunileipä tietysti vielä kaiken hyvän lisäksi. Peruskivet on siinä. Tuolla on tuo itäpää. Ja tästä mennään eteiseen ja tässä on ollut porstua ja tässä on sitten talon portta. Komian talonhan se pappa on rakentanut poikiensa ja onhan siinä tietenkin ollut tytötkin. Se on siihen. Eteläpuolella tässä ollaan. Mahtavan kaunis aurinkoinen aamu. Kuten kuvasta näkyy yöpakkasta. Olisikohan ollut joku 5 astetta. Tai vähän vähemmän. Ja ulkotulilla on yö vietetty ja ollaan vielä ihan melkomoisessa kondiksessa. Ja tämä meidän pihamänty, sanotaanko rantamänty, on siellä. Mörtaat lännestä ja tuolla taustalla näkyy leiju. Tähän rannalta löytyi tämä Anttilan saunan uuni. Ja siellä on uunipesä. Melkoisia halkoja on saanut tuossakin, puolimetrisiä halkoja polttaa. Ja tuolla saunalta itäänpäin näkyy tämä
ranta mänty, että jos joskus joku te katsoja tulee täällä käymään, niin Anttilan tila löytyy tästä, kun löytää tämän rantamännyn. Anttilan ranta on jäänyt sitten pikkasen niin kuin huonolle hoidolle, että aika pahasti on pajukot kasvaneet tonne ja hirvet täällä peuhanneet ja makuupaikkoja vallanneet. Ja pajukko ihan raivaamatta, että kyllä sitä niin kuin olisi tarttenut pikkasen jo viikatetta käyttää. Liäinen on vienyt tämä Anttilan muurinpohjapadan tänne koivikon juureen. Hyvänen aika. Olipa se hyvä, kun se löytyi. Korroosio iske. Mutta kyllähän tuosta vielä hyvän muurinpohjalettupannun tekisi. Ennen jatkosotaa liuskekivilastioista piti valmistaa se uusi leivin uuni. Mutta työ jäi kesken, kuten kuvasta näkyy. Mutta kiviä on siinä oikein isonkin uuninta. Mäntykosken tulipaikalla. Ja minäpä otan tässä pikku aamupala. Mäntyjoki sulle. Minä saavuin. Tuolta Panerven itäpäästä. 6 tunnin melomisen jälkeen kovaan vastatuuleen. Ja kello oli silloin perille saavuttuani jo Suomen aikaa 8:30.